Moro! Nyt minulla on tässä uusi lelu, mitä voidaan vähän Mersun kanssa leikkiä. Ei ole vähän aikaa Mersulle mitään tehty. Eli tässä on pienempi hihnapyöräahtime. Eli saadaan ahdin pyörimään kovemmilla kierroksilla ja saadaan enemmän ahtopainetta. Saataisiin vähän enemmän tehoja koneesta irti. Tämä on yksi portugalilainen kaveri, tekee näitä itse sorvan. Otanko CRT sinkkimaali. Tämä on aika vähistä, mutta katsotaan mitä tästä lähtee. Musta on uusi puteli. Oikein vajaatuu pullo ja sitä kallistaa, niin silloin sitä ei tule mitään ulos enää. No niin, alkaisi olla maali kuivunut, niin maalataan sitten toiset puolelta nämä. No niin, käydään asentelemaan nyt sitä hihnapyörää. Tuonne se nyt pitäisi saada menemään. Jäpäs ota ensin tämän puhaltimen pois tästä tieltä, niin tulee enemmän tilaa. Sitten irrotetaan nämä jäähdyttimen kiinnikkeet. Tässä on tällaiset metalliklipsit. Siitä lähti yksi. Ne on vaan tuossa reunassa. Täällä on toinen. Ja nyt se on jäähdytin irti. Meillä tänne päin kuvakulmaa. Eli tässä on tää muovinippeli, mikä pitää tätä vesiletkuakin. Tää avataan. Siinä näkyy tuollaiset sakarat, mitä puristetaan. Sitten löytetään hihna. Tämä on näppärä tällainen jousikiristeinen tää hihna. Eli tästä vaan käännetään. Hihna on löysällä ja noin, hihna pois. Katsotaan millä tää lähtisi tää kytkin täältä. Tää on ollut kiinnikin. Eli siinä on nyt alkuperäinen kytki. No niin, lähtihän se. Katsotaan lähteekö tää hihnapyörä täältä. Tämähän lähtee aika hyvin, paitsi tulee tää ilmaputki tielle nyt. Sitten täältä tää ilmaläpän sähköliite.
Se on irti. Täältä ilmatuloputki pitäisi saada pois. Ja sitten tää lähtee nostamalla täältä. Onko vielä etku irti? Noin. Eli tosiaan tää alumiinipötikkä pitää irrottaa nyt, että saadaan tuo hihnapyörä. Eli tuolla näkyy noita pultteja vähän joka reunassa. Alareunassa on pari. Otetaan nuo auki. No niin, täällä on tää vedenkierrätyspumppu tiellä. No niin, vesipumppu on pois tieltä. Näköjään tähän samaan ilmaboksiin tulee vielä takanta tuo kiinnike, niin pitää ottaa tuokin rullu irti. Pitää tää ohut letkukin irrottaa, kun tuolla on takana yksi pultti, sinne ei pääse käsiksi. Noin alimmainen letku on irti ja otetaan tää ylimmäinen vielä. Se lähti. Se lähti. Sitten täällä on pari näitä ilmaletkuja vielä. Onneksi se lähti helposti. Paineputki pois tieltä. Eli nyt pitäisi hihnapyörän lähteä tästä, kun on tilaa. Se on siinä. Laitetaan tuonne ahtimen aukkoonkin nyt paperia, ettei sinne roski. Kuvausvalo päälle, niin jopa näkyy. Eli täällä on 4 kuusiokoloruuvia, mitkä pitää avata. No itse asiassa ei se ollutkaan kuusiokolo, se oli Torx 20 ja pitää olla tämmönen pitkä, että ylettää. Nyt pitäisi olla kaikki irti. Pitää vielä ottaa tuosta tuo johdon kiinnikin. Eli nyt lähti tää vetokäämihässäkki. Eli tässä on alkuperäinen hihnapyörä ja tässä on uusi. Tämä on kyllä melko rajo tää koko ero. Noin paljon. Mitataanpas oikein, näkyykö tää nyt? Tuossa. Eli vanha hihnapyörä on noin 29,5 senttiä ympärysmitta.
Ja uudessa jotakuinkin 22 senttiä. Tuolla äkkiä laskien se on 30% enemmän pyörii tämä uusi. Tai siis ahdin pyörii tällä uudella 30% nopeammin. Laitetaan uutta paikalle, eli pistetään nyt rasvaa tänne, ettei se ruostu kiinni. Noin. Ja tuonne. Nyt sitten pitäisi lukitussokka ujuttaa tänne. Sitten rasvaa tuohon akselin päähän, se ei nyt teitä ole näkyy tuosta kamerasta, mutta se kumminkin löytyy. Ja sitten tää puolisko paikalle. Tässä ei siis ole kytkintä ollenkaan, tää pyörii koko ajan. Otetaan tällä vähän isommalla, niin menee helpommin. Sitten tuonne keskipultti paikalle. No, tätä ei saa kiristettyä ennen kuin tuo on kasassa. Koko systeemi. Laitetaan tänne nämä lukituspultit. Otetaan täältä tää magneettikytkimen piuha jostakin. Noin, eli nyt on magneettikytkin tässä. Ja nyt kun päästiin näin pitkälle, niin näkyy, että tämä on aika huonossa kunnossa tämä toinenkin hihna, niin laitetaan siihen nyt uusi. Eikä nyt tarkenna siihen. Aika halkealla. Tämä on samanlainen systeemi kuin tuolla ahtimessakin, että löytetään tätä jousikiristintä ja napataan hihna pois. Sitten vaan uusi hihna paikalle. Se on siellä. Ja ahtimen uusi hihna. Tää on nyt lyhyempi kuin alkuperäinen, koska tuo hihnan pyörä on pienempi. Näin. Ja nyt kun on hihna paikalla, niin nyt on hyvä kiristää näitä pultteja, tai pysyy paikallaan vähän paremmin. Pyörii koko moottori sitten. Nyt se pyörii sitten se hihnapyörä, tai luista.
Joo, nyt tuntuu onnistunut. Nyt koska ollaan näin hyvissä asemissa, niin vaihdetaan öljyt tähän kompressoriin. On valmiiksi purettu kaikki. Ja tää öljyroppu auki. Olipas löysä. Sitten koitetaan ryystää öljyt ulos täältä. Noin, sieltähän tuli oikein mukavasti. Tästä nyt varmaan lukemat näy, mutta tuossa on 20 millilitraa ja tuli pikkusen yli, eli olisiko 22 millilitraa yhteensä tuli. Kokeillaan vielä, saisiko sieltä vielä lisää. Katsotaan, eli kun tyrkätään tuonne. Noin, eli sitten tuli noin 4 vielä lisää. Eli 26 millilitraa tuli yhteensä, eli tuon verran pitäisi saada sisältä. Eli nyt on tällaista tavaraa minulla tänne laitettavaksi. No, siinä on nyt parikymmentä millilitraa ruiskussa, niin puhuttaa nämä sinne nyt ensin. Vielä menee. Nyt taisi tulla täyteen. Joo. Eli noin 26 tuli ulos ja 30 millilitraa meni sisään. Ja nyt se on ihan tätä aukkoa muuten täynnä. Ja korkki päälle. Otetaan täältä ilmaputkesta suojapaperit pois ja laitan sinne vähän tiivistysainetta. On tässä Hylomari tiivistetty, tää on ihan hyvä. Nyt kun vielä muistetaan, niin kiristetään tää öljyroppu. Sitten vaan ilmaputket takaisin. Sitten tuonne tuo yksi pultti. Tuossa hyvä kuvakulma. Lipsu, lipsu. Eiköhän sottiin. Sitten tänne ahtimen päälle nuo pari ohutta letkua. Eli ne on nyt siellä. Sitten voisi tän ohuen ilmaletkun laittaa tänne. Näin.
ilmansuodatin paikalle. Ensin tää ohut letku tänne, ettei unohdu. Ja ilmaputki paikalle. Tuonne. Varmaan luontainen. Pitää vaan varmistaa, että nuo alareunatapit on paikalla. No, se on lukittu. Nyt pitää vielä saada tää magneettikytkimen tää käämisysteemi johonkin. No, laitetaan tää vaikka tähän. Nyt sitten käydään virittelemään bensan paineita. Eli tää kovikierroksilla menee seokset liian laihoille tällä nykyisellä bensan paineella, koska suuttimet on liian ahtaat. Katsotaan nyt mikä on tämänhetkinen bensan paine tässä. Eli korkki auki. Otetaan mittari tänne. Tämä saattaisi käydä. Eli nyt ei näytä mittari mitään. Käy kääntämässä virran päälle, että tuo bensapumppu pyörähtää. Mitäs tää näyttää? Noin vähän. 2,4. Kokeillaan nyt kumminkin käynnistää, että nouseeko se paine tuosta. Koska se ei nyt uudelleen pyöräyttänyt bensapumppua enää. Se vaan yhden kerran pyöräyttänyt. No nyt lukemat nousi, eli tää näyttää nyt 3,4 baaria. Mutta se on edelleenkin liian alhainen, niin kuin 3,8 täällä kuuluisi olla. Otetaan tänne jonkinlainen astia, jolla päästetään paineet täältä pois. Vaihtellaan minun matkailuauton eturenkaalla tätä. Eli katsotaan nyt ensin tällaisille
halvalla rengaspainemittarilla tää näyttää 4,3 baaria. Hyvä. Sitten katsotaan tämmöisellä pikkumittarilla vielä. Tää näyttää 4,2. Sitten katsotaan bensanpainemittarilla paljon tää näyttää. Tuleeko samat lukemat? Tää näyttää 3,9, eli näyttäisikö tää hiukan alakanttiin nyt? Tässä mitään säätöä. Laitetaan tänne kapselit paikalleen. No niin, uudestaan konehuoneessa ja kokeillaan käynti. Se taas pystyy, jos se vaikuttaa jotain. Se on niin noin 2,9. Oho, ei näy. 2,9 baaria, kun 3,8 pitäisi olla, että menee vähän alakantti. Liiat penat taas pönttöä täältä. No niin, eli minulla olisi tässä tällainen, missä se kamera on, säädettävä bensapaineen säädin. Tällä pitäisi saada nyt painetta lisää tänne. Otetaan tuolta letku irti. Noin. Putsataan tätä vähän. En tiedä, onko jämäkkä sokka vai huonosti nämä minun piihdit. On tällaiset vaihtoleukat piihdit harva. Sokka on nyt kumminkin siinä. Nyt tämän pitäisi täältä sitten lähteä. Noin. Katsotaan tätä uutta, onko tämä nyt suunnilleen saman näköinen. Näyttäisi aika lähellä oleva. Piirit ei ylätä mitään kautta. Nyt se on siellä aika hyvin. Taitaa pysyäkin siinä. Nyt pitäisi saada tää sokka jotenkin tonne. No niin. Nyt. Tuo alipaineletku kiinni ja koekäynnistys, että mihin se paine nousee. Okei, tää näyttää 3,4 noin. Näköjään laskee vähän. Mitä pitäisi nyt nostaa painetta?
tää näyttää nyt noin 3,9 ja tää näyttää hiukan alakantti, eli se on 4,1. 3,8 on siis normaali paine. Tuon hihnapyörän tekijä ohjeisti, että 4,5 täytyy nostaa paine. Minä nyt nostan tämän mittarin mukaan 4,3. Noin. Nyt meillä on 4,3. Eli jos noihin rengaspainemmittareihin on luottamista, niin nyt täällä on 4,5 baaria oikeasti kuin bensan paine. Pitäisi olla aika hyvä. Vakiopaine siis pitäisi olla 3,8. Nyt taas lasketaan paineet tänne pönttöön. Noin. Ja täältä mittausletkut irti. Tuonne korkki päälle. No niin, valmista alkaa olla. Tässä on hyvä kokeilla kiihtyvyyksiä. Otetaan vielä yhdet kiihdytykset tästä levähdysalueelta. Tuletaan tuon 100 nopeuden rajoitus äkkiä vastaan. Kokeillaan tästä yhdet lähötet, laitetaan toi luistoesto pois päältä, mitä tää sit sanoo.